Markku Rinne ja olen perintäyhtiö Kasa J.K:n toimitusjohtaja. Työhöni kuuluu kaikki perintään liittyvät käytännön työt. Sellainen käytännön esimerkki voisi olla, että otetaan nyt yritys X. X hakee 100 euron tavaraperittävää joltakin. Me otamme mielellään sen toimeksiannon ja lähdemme sitä hoitamaan vapaaehtoisella perintäpohjalla. Ensin perintäkirje 1, perintäkirje 2. Sen jälkeen konsultoimme uudestaan asiakkaan kanssa ja katsomme, miten siitä etenemme, jollei suoritusta ole tullut. Meillä ei ole vuosimaksua, meillä ei ole kuukausimaksua. Me emme veloita mitään tästä palvelusta, minkä me annamme meidän asiakkaille. Suomen perintälakia noudattaen me siirrämme oman palkkion velalliselle, eli meidän asiakkaan velalliselle. Kasa J.K. on joustava ja palveleva perintätoimisto ja lisäksi täysin maksuton. Kopio perintään menestävästä laskuusta meille ja oikeastaan tässä on kaikki. Me informoimme, miten asia etenee, miten mahdollisesti kannattaa jatkaa. Kasa J.K. perintätoimisto palvelee myös jouluna, puhelimitse, tekstiviestillä, sähköpostilla, kaikki tavat käy. Ja tässä on hyvä tilaisuus myös toivottaa kaikille asiakkaille, uusille, vanhoille, tuleville erinomaista joulun aikaa, hyvää uutta vuotta 2013, olkoon kaikille paremmin.